Eli vielä kerran hei kaikille. Ja Hei. tänään meidän aiheena on vaalit ja Suomi. Ja tiedättekö, mitä vaalit on? Joo. Osaatko kertoa? No, esimerkiksi jos on presidentin vaalit, siis Kyllä. Eli valitaan joku joo, henkilö. kun valitaan presidenttiä. Kyllä, joo. Eli me käydään vielä hetken päästä keskustelua. Eli vaaleja voi olla monia. Esimerkiksi presidentinvaali. Eli jokaisessa vaalissa valitaan joku ihminen tai ihmisryhmä edustamaan vaaleissa valitaan ihminen tai ihmisryhmä esimerkiksi edustamaan Suomea. Näin. Ja ennen kuin mennään katsomaan näitä opetustioja, niin haluan kertoa teille muutamasta hyvästä nettisivusta. Esimerkiksi katsotaan vielä yhdessä nämä nettisivut, mutta esimerkiksi tällainen sivu kuin uusikielemme.fi, niin tällä nettisivustolla on sanastoa vaaleihin liittyen, ja ne on suomeksi ja sitten englanniksi. Ja toinen sivu, mikä on todella hyvä, mikä on sitten vaalit.fi, ja tällä sivulla on ajankohtaista tietoa Suomen vaaleista. Eli tietoa, mitkä vaalit on käynnissä ja missä pystyy äänestämään. Ja katsotaan nopeasti toi uusikielemme.fi. Otetaanpas, näyttää tämä vielä hetki. Ja otetaan sitten pois. Uusikielemme.fi, niin se näyttää tältä. Täällä näkyy suomeksi ja sitten englanniksi käännös. Täällä on todella hyvää sanastoa, jos ei ole kaikki sanat tuttuja. Ja sitten vaalit.fi, niin täällä näkyy sitten, nyt on seuraavat vaalit, eli tänään on presidentinvaalit. Ja täällä kun menee vähän alaspäin, niin täällä on myös videoita äänestämisestä selkosuomeksi. Voidaan katsoa, eli menee tämmöiselle YouTube-videolle, ja näihin selkosuomi-videoihin saa vielä tekstityksen. Eli saa vielä näkyviin sen puheen. Todella hyviä videoita kannattaa katsoa, jos vaalit kiinnostaa. Eli uusikielemme.fi ja vaalit.fi. Todella hyviä sivuja. No sitten mennään ihan itse asiaan. Eli täällä on vaalit. Eli minkä ikäisenä voi äänestää vaaleissa Suomessa? Osaatteko sanoa? 18. Yli 18. Kyllä. Eli 18-vuotiaana. Ja yli 18-vuotiaana. Eli ei voi äänestää ennen kuin täyttää 18 vuotta. No, entäs kuka voi äänestää Suomessa? Kaikki. Suomen kansalaisuus. Kyllä. Suomen
kansalaiset. Eli no joo. Kansalaiset. Eli täytyy olla Suomen kansalaisuus. Ja vähän myöhemmin vielä saadaan tarkempaa lisäystä, sillä joissakin vaaleissa täytyy olla myös kotikunta Suomessa ja pitää olla myös asunut jonkin verran Suomessa, mutta puhutaan siitä vähän myöhemmin lisää. No sitten on presidentin vaalit. Eli presidentin vaalit siellä, mitäs siellä, kuka valitaan? 6 vuotta. Joo, kuinka usein? 6 vuotta kyllä, mutta kuka valitaan presidentin vaaleissa? No, presidentti. No, joo, eli presidentin vaaleissa valitaan presidenttiä. Presidentin vaalit järjestetään hyvin sanoit 6 vuoden välein. Eli nyt on mennyt 6 vuotta ja nyt on uudet presidentin vaalit. No, tiedättekö, mikä on eduskuntavaalit? Minä en tiedä, mitä eroa presidentinvaali ja eduskuntavaali. Mikä okay. eroa? Joo. No, eduskuntavaaleissa presidentinvaali, niin valitaan yksi presidentti, eli presidentti on yksi henkilö, kirjoittaa presidentti, yksi henkilö, joka edustaa Suomea. Suomea. Eli presidentti edustaa Suomea. Suomessa presidentti ei tee päätöksiä Suomeen liittyen, mutta eduskuntavaaleissa valitaan 200 henkilöä ja he edustavat Suomea ja päättävät Suomen asioista. Eli presidentti on se esimerkiksi Sauli Niinistö, hän käy vierailuilla ja hän on tavallaan Suomen, että mikä Suomi on, niin hän on se Suomen kuva, mutta eduskunta, niin nämä 200 henkilöä sitten säätävät lakeja ja presidentti sitten vain hyväksyy nämä lait. Tarkoita, että eduskunta kuuluu erilaisia puolueen. Kyllä. Joo. Kyllä, joo. Siellä on eri puolueita. Eli englanniksi eduskuntavaalit on, laitetaanpa parempaan paikkaan, parliamentary elections, näin. Eri puolueita. Joo. Eduskunta, niin siellä on eri puolueita, kyllä. No, kuinka usein, tiedättekö, kuinka usein eduskuntavaalit järjestetään Suomessa? En tiedä. Haittaa? Tietääkö joku muu? Tai haluaako joku arvata? Eikä saman aikaan presidentinvaali 6 vuoden välillä, ehkä. Hyvä arvaus, todella hyvä arvaus. Mutta Suomessa eduskuntavaalit on 4 vuoden välein, eli vähän useammin kuin presidentinvaalit. Eli presidentti kerkeää työskentelemään 2 eduskunnan kanssa. Hyvä. No sitten on kunnallisvaalit. Tiedättekö, mitkä on kunnallisvaalit? Kunnallisvaalit.
Municipal elections, eli kunnallisvaaleissa, kun eduskunta päättää Suomen asioista, eli koko Suomen asioista, niin tiedättekö mikä on kunta? Kunta. Society. Se on municipality, eli kunta. Niin kunnallisvaaleissa, apua. Kunnallisvaaleissa valitaan ihmisiä edustamaan kuntaa ja päättämään kunnan asioista. Eli kunnallisvaalit, niin kunnallisvaaleissa valitaan ihmisiä edustamaan sitä kuntaa. Eli ei koko Suomea, vain yhtä kuntaa. Ja he saavat päättää esimerkiksi, onko kunnalla uimahallia, lukiota, tai haluaako kunta rakentaa uusia rakennuksia. Mutta ne, jotka edustavat kuntaa, niin he tottelevat eduskunnan sääntöjä, eduskunnan laatimia sääntöjä. Eli kunnallisvaalit on pienempi kuin eduskunnan henkilöt. No, kunnallisvaalit, niin nekin järjestetään 4 vuoden välein. 4 vuoden välein. Näin. No, tiedättekö mikä on europarlamenttivaalit? Ehkä joku edustaa Suomea Euroopan unionille. Kyllä. Euroopalle, joo. Kyllä, aivan oikein. Eli valitaan joku edustamaan sitten Suomea Euroopan unionin kokouksissa. Aivan oikein. No, nämä vaalit järjestetään 5 vuoden välein. 5 vuoden välein. Ja taitaa tulla pian, en ole ihan varma, muistaakseni pian on europarlamenttivaalit. Olisikohan ensi vuonna? No, kohta se nähdään. No, sitten on kirkollisvaalit. Tiedättekö, mitkä on kirkollisvaalit? Mitä niissä valitaan? Kirkossa. Kyllä. Eli valitaan joku edustamaan sitä kirkkoa. Kyllä. He päättävät kirkon asioista. Aivan oikein. Ja kirkollisvaalit järjestetään 4 vuoden välein. 4 vuoden välein. Näin. No, tiedättekö, missä voi äänestää? Kirjastossa. Kyllä. Esimerkiksi kirjastossa. Tiedättekö muita paikkoja? Kouluissa. Kouluissa, kyllä. Ja voidaan sanoa, että määrätyissä paikoissa. Eli on sanottu, esimerkiksi voi pistää Googleen, jos on presidentinvaalit, niin presidentinvaali, missä voi äänestää, niin tulee esille kaikki paikat, missä voi äänestää. Esimerkiksi Jyväskylässä on todella monta äänestyspaikkaa,
voi äänestää ruokakaupassa tai juuri kirjastossa. Koulun urheiluhallissa on voinut äänestää joskus. Eli jokainen kunta ja kaupunki listaa, eli kirjoittaa ylös ja ilmoittaa paikat, missä voi äänestää. Eli kirjoittaa tänne jokainen kunta ja kaupunki ilmoittaa äänestyspaikoista. Ja monelle tulee myös kirje, äänestyskirje, jossa on ohjeet äänestyspaikoista. No, ketä voi äänestää? Voitko äänestää naapurin Pekkaa? Mikä se sana on, ketä äänestetään? Presidentti. Mä en varma. Joo, presidenttiä voidaan äänestää. No, englanniksi tarkoitan tätä sanaa. Mikä se on suomeksi? Yleisö. Onko? Ei ihan. Alkaa eellä. Osaako joku muu? Ehdottaja. Ehdokas. Ehdokas, joo. Eli äänestään ehdokasta. Eli ehdokas on yleinen sana. Eli ehdokas is a candidate. So we don't have, if we don't want to be specific that who we can vote, we can say we can vote the candidates of presidential elections. Eli voidaan sanoa, että äänestään presidentin vaalin ehdokasta. Eli tulevaa presidenttiä. Hän ei ole vielä presidentti, mutta hän on ehdolla, joo. Jos hänet valitaan presidentiksi. Joo. Hyvä. No mennäänpä sitten seuraavaan dioon. No täällä näkyy, mitkä vaalit ovat tulossa seuraavaksi. Eli nyt ollaan vuodessa 2024, niin on presidenttivaalit. Ja no täällä näkyy, kyllä, tänä vuonna on myös europarlamenttivaali. No sitten ensi vuonna on kuntavaalit ja 2026 ei ole vaaleja, mutta 2027 on eduskuntavaalit. Eli valitaan eduskuntaan 200 henkilöä edustamaan Suomea ja päättämään Suomen asioista ja lakipykälistä. Ja seuraavat presidentinvaalit on sitten vuonna 2030. Näin. Mennäänpä sitten seuraavaan. Ja jos haluaa tätä kuvaa tutkia vähän tarkemmin, niin tämä kuva löytyy vaalit.fi-sivulta. No, katsotaanpas näitä sanoja. Äsken käytiin jo näitä läpi, mutta katsotaan nämä ensimmäiset sanat ainakin. Yritän selittää suomeksi, mikä on äänestäjä? Tai kuka on äänestäjä? Mitä hän tekee? Äänestäjä joku voi äänestää presidentin väleistä. Hänellä on oikeus valita. Joo, valita. Eli äänestäjä on henkilö, joka voi äänestää ehdokasta candidate vaaleissa. Kyllä, ja kirjoittaa hänellä on
Hänellä on ääni oikeus. Kyllä. Näin. No, tiedättekö, kuka on vaalivirkailija? Vaalivirkailija, mitä hän tekee, mihin hän liittyy? Vaalivirkailija. Mä en varmaan vaalivirkailija. No, mihin hän liittyy? Siinä on sana vaali. Eli varmaan liittyy vaaleihin. Ja, vaalivirkailija on henkilö, joka joka työskentelee tai henkilö, joka miten mä selitän tämän? Hän auttaa vaaleissa, eli hän antaa äänestyslipukkeen, eli henkilö, joka työskentelee vaalien aikaan. Auttaa vaaleissa äänestämisessä ja voi laskea äänet. Eli hän on henkilö, joka työskentelee vaalien aikaan. Joo. No, mikä paikka on äänestyskoppi? Missä ihmiset voivat mennä äänestykseen? Kyllä, paikka, mihin mennään äänestämään. Kyllä. No, mikä on äänestyslippu? Äänestyslippu. Äänestyslippu tarkoittaa, että kun ihminen loppuu heidän äänestystä ja sitten hän antaa äänestyslippu esimerkiksi vaalivirkailijalle. Kyllä. Eli äänestyslippu on paperi, Joo. johon äänestetään. Ja hyvin sanoit, äänestyslippu annetaan vaalivirkailijalle, kun on äänestänyt. Kyllä. No, osaatteko sanoa, mikä on vaaliuurna? Tämä on ehkä vähän hankala sana. Tässä kuvassa on esimerkiksi vaaliuurna. Kyllä. Se on laatikko, mihin panna äänestyslippu. Kyllä. Eli laatikko, mihin laitetaan äänestyslippu. Aivan oikein. Eli tässä laitetaan äänestyslippu vaaliuurnaan. Kyllä. No, sitten täällä on sanoja demokratia, eli democracy, diktatuuri, dictatorship, mutta sitten on eduskuntavaali, presidentinvaali, kunnallisvaalit, europarlamenttivaalit ja kirkollisvaalit. Eli vaalit, joista äsken puhuttiin. Eli kertauksena eduskuntavaalit. Ketä eduskunta edustaa? Oliko
Suomea, kuntaa. Suomea. Eli eduskuntavaaleissa valitaan 200 henkilöä edustamaan Suomea ja päättämään Suomen asioista. Presidentinvaalissa valitaan presidentti edustamaan Suomea. Presidentti ei päätä lakipykäliä. Eli eduskunnassa voidaan muodostaa lakipykäliä, mutta presidentti ei voi yksin tehdä uutta lakia. Eduskunnassa voidaan yhdessä muodostaa laki. Ja kunnallisvaalit valitaan henkilöitä edustamaan kuntaa ja päättämään kunnan asioista. Hyvä. No mennäänpäs eteenpäin. Mitäs täällä tulee? No täällä on vielä vähän jutellaan presidentin vaalista. Eli me tiedetään, että järjestetään 6 vuoden välein. Ja viimeksi oli vuonna 2018. Niin itse asiassa tänään on vaalipäivä. Eli 28.1.2024. Ja presidentin vaaleissa on ensimmäinen vaali. Ja sitten voi tulla toinen vaali. Eli jos ensimmäisessä vaalissa ei ole selkeää voittajaa, eli on kaksi todella lähellä olevaa ihmistä, niin tehdään toinen vaali. Ja sitten Suomi saa uuden presidentin. No, eli presidentin vaaleissa saa äänestää Suomen kansalainen, ja täytyy olla yli 18 vuotta. Eli ei tarvitse välttämättä asua Suomessa, eli presidentin vaaleissa voi äänestää ulkomailla. Eli riittää, kun on vain Suomen kansalainen. Ja jos sinä saat äänestää presidentin vaalissa, niin sinulle tulee ilmoituskortti kotiin, niin tulee postissa. Eli tiedättekö, mitä tarkoittaa ennakkoäänestys? Mitä tarkoittaa ennakkoäänestys? Ennakkoäänestys tarkoittaa, että äänestyy ennen. Tämä tarkoittaa vaalipäivää ennen äänestä. Kyllä, aivan oikein. Eli äänestetään ennen vaalipäivää. Eli kerrotaan, missä voi ennakkoäänestää ja milloin ennakkoäänestys tapahtuu. Eli ennakkoäänestys voi tapahtua pari viikkoa ennen oikeaa vaalipäivää. Ja mä kävin äänestämässä ennakkoäänestyksessä, eli mun ei tarvi enää tänään äänestää. Mä oon äänestänyt jo. No, mennäänpä sitten eteenpäin. Eli, no sitten on kuntavaalit, eli kunta oli nyt se kunta, municipality, kunta, ja
kuntavaaleissa voi äänestää 18-vuotias. Ja sitten täytyy olla joku yksi näistä jutuista. Eli täytyy olla Suomen kansalainen ja täytyy olla kotikunta Suomessa. Tai on EU-maan, Islannin tai Norjan kansalainen ja on kotikunta Suomessa. Eli voi olla Islannista syntynyt Islannissa, mutta kotikunta on Suomessa. Ja ei välttämättä ole vielä Suomen kansalainen. Tai sitten sinun täytyy olla 18-vuotias ja sinulla on ollut kotikunta Suomessa 2 vuotta. Eli presidentinvaalissa riittää, että on Suomen kansalainen ja 18-vuotias. Kuntavaaleissa täytyy olla 18-vuotias ja joku näistä yksi asioista pitää olla myös. No sitten, tässä on vielä vähän tarkemmin eduskuntavaaleista. Eli eduskunta edustaa kansaa. Eli koko Suomea, ei yhtä paikkaa, vaan koko Suomea. Ja kuuluu 200 kansanedustajaa. Eli kansanedustaja on se henkilö, joka kuuluu eduskuntaan. Ja valitaan joka 4. vuosi. Seuraavat eduskuntavaalit on vuonna 2027, ja eduskuntavaaleissa voi äänestää 18-vuotiaat ja Suomen kansalaiset. Eli ei tarvitse asua Suomessa, kunhan on suomalainen, eli on Suomen passi. No sitten, jutellaanpas. Tiedättekö, kuka on Suomen presidentti vielä tällä hetkellä? Kuka on vielä Suomen presidentti? Me emme tiedä uutta presidenttiä, mutta kuka on tällä hetkellä vielä Suomen presidentti? Niinistö. Kyllä, Niinistö, eli Sauli. Sauli Niinistö, joo. Sauli Niinistö. Sauli Niinistö on ollut 12 vuotta Suomen presidentti, eli hän voitti 2 presidentinvaalia. Ja hän ei voi enää osallistua tänä vuonna presidentinvaaliin. No, tiedättekö, kuka Suomen pääministeri on? En tiedä. Minä luulen, että Sauli Niinistö on pääministeri. Petteri Orpo. Sauli, kyllä siellä. Eli Sauli on presidentti ja pääministeri on Petteri Orpo. Kyllä. Petteri Orpo. Hyvä. Petteri Orpo ja ennen Petteri Orpoa oli Sanna Marin. Eli joo. Sauli Niinistö on työskennellyt Petteri Orpon ja Sanna Marinin kanssa. Ja on se ollut vielä muidenkin kanssa, mutta en muista enää muiden nimiä. No sitten, mitkä Suomen lipun värit ovat? Mitkä värit Suomen lipussa on? Valkoinen. Kyllä, valkoinen. Ja mikä toinen? Sininen. Kyllä, Suomen lipussa on valkoinen ja sininen väri. No, tiedättekö, mikä eläin Suomen vaakunassa on? Karhu. Ei ole karhu. Suomen vaakuna. En tiedä. En tiedä. No saako joku muu? Mummi. Ei ole muumi. Olisipa muumi. Olisi ihana, jos olisi muumi. Mutta Suomen vaakunassa on leijona. Siinä on leijonan kuva. Voidaan katsoa nopeasti. Kirjoitetaan Suomen vaakuna. Tältä näyttää Suomen vaakuna. Siinä on leijona. Ja
No, mikäs on Suomen kansalliseläin? Ei ole leijona. Karhu. Karhu, kyllä. Suomen kansalliseläin on karhu. No, tiedättekö, mikä Suomen kansalliskukka on? Tässä En näkyy. Tiedä. Vaikea kysymys. Se on vaikea kysymys. Se on kielo. Kielo. Voidaan katsoa taas. Tän kirjoittaa kielo. Oi, kirjoitin vahingossa kaksi kautta. Eli tällainen kukka. Mm-hmm. Oh, minä näen tämä kukka tosi paljon kesällä. Kyllä, sitä kasvaa Suomessa todella paljon. Sen kanssa täytyy vain olla varovainen. Täytyy pestä kädet, kun siihen koskee, koska se on myrkyllinen. Mutta todella kaunis kukka. Kyllä. Ja mennäänpä seuraavaan. Täällä on vielä lisätietoa Suomesta. No, osaatteko sanoa, kuinka paljon ihmisiä asuu Suomessa? Noin 5 miljoonaa. Kyllä. Mulla on täällä 5,5 miljoonaa ja tämä on vuodelta 2021 tämä tieto. Mutta noin 5 miljoonaa. Pistetään tuohon. Nyt voi olla eri tieto, mutta pistetään noin. Nyt voi olla enemmän. Voi olla enemmän tai voi olla vähemmän. Kyllä. Suomessa on aika alhainen syntyvyys. Ei synny paljon uusia ihmisiä. No, tiedättekö, mitkä on Suomen kaksi virallista kieltä? Suomea ja ruotsia. Kyllä. Suomi ja ruotsi. Ja ruotsi. Kyllä, suomen ja ruotsin kieli. Eli monissa paikoissa voi esimerkiksi lukea kaupungin nimi kahdella kielellä, esimerkiksi Oulu ja Åbo. Eli suomi ja ruotsi on virallista kieltä. No, muistatteko, milloin on Suomen itsenäisyyspäivä? 6. Joulukuuta. Kyllä, 6. päivä joulukuuta. Kyllä. Hyvä. No, katsotaan vielä, mitäs täällä on. No, mikäs on Suomen pääkaupunki? Helsinki. Kyllä, Helsinki. No, mitkä on Suomen kaksi naapurimaata? Mikä on tällä puolella ja mikä on tällä puolella? Venäjä. Viro. Ruotsi, kyllä. Viro ei ole ihan naapurimaa, mutta Viro on kyllä lähellä. Tai onhan sekin naapurimaa, mutta Venäjä ja Ruotsi Norja. On... Norja on lähellä, mutta Ruotsi koskee Suomeen ja Venäjä koskee myös Suomeen, niin sen takia ne on sanotaan naapureiksi. Mutta kyllä, Norja on lähellä ja Viro on myös todella lähellä. No, tiedättekö Suomen 5 suurinta kaupunkia? Tampere. Helsinki, kyllä. Tampere, joo. Mitä muita? Oulu. Turku, kyllä. Oulu. Vielä joku yksi. Lappiin. Lappi ei. Lappi on alue. Se ei ole kaupunki. Jyväskylä. Kyllä, Jyväskylä. Eli Suomessa Jyväskylä ei ole ehkä ihan suurin. Eli tässä ennen Jyväskylä on vielä Espoo, mutta nämä on ainakin 5 suurinta kaupunkia. Niitä on vielä vähän lisää. No,
Missä Suomi sijaitsee? Onko Suomi etelässä, pohjoisessa? Pohjoisessa. Kyllä, pohjoisessa. Ja vielä tarkemmin, niin Pohjois-Euroopassa. Kyllä. No katsotaan, mitäs vielä täällä on. No, vähän historiaa, eli minkä maan osana Suomi on aikaisemmin ollut? Suomi on ollut aikaisemmin... Ruotsi ja Venäjä. Kyllä, osa Ruotsia ja Venäjää. Aivan oikein. Ja, itsenäisyyspäivä oli 6.12., mutta muistatteko tai tiedättekö, minä vuonna Suomi on itsenäistynyt? 1917. Kyllä, vuonna 1917. Aivan oikein. Hienoa. Katsotaan, mitäs vielä täällä on. No, täällä on vähän oikeuksista, eli laki, Suomen laki on sama kaikille ihmisille ja jokaisella ihmisellä on Suomessa oikeus elää rauhassa ja olla vapaa ja turvassa. Ja Suomessa on sananvapaus, eli saat sanoa. Mitä sananvapaus tarkoittaa? Tarkoita, että joku ihminen voi sanoa kaikki Kyllä, eli vapausti. saa sanoa oman mielipiteen. Kyllä, eli saa sanoa oman mielipiteen. Mutta vaikka saa sanoa oman mielipiteen, niin ei saa sanoa rumasti toiselle. Eli ei saa loukata toista. Eli, tai ei saa haukkua toista. Voi sanoa, että en tykkää tästä, mutta ei voi sanoa, että olet huono ja... No, kyllä ymmärrätte. Ja joo. Mitäs uskonnonvapaus tarkoittaa? Tarkoita ihminen saa uskonta us, uskoa saa Eli uskoa kyllä ihminen saa uskoa tai ei jos he ei haluavat. Kyllä, saa uskoa omaan uskontoon tai olla uskomatta. Eli Suomessa ei tarvitse kuulua tiettyyn uskontoon. Voi uskoa, voi kuulua evankelis-luterilaiseen kirkkoon, ortodoksiseen kirkkoon, voi olla muslimi tai voi buddhismia, taalaisuutta, eli saa olla mikä uskonto vain, mihin se uskonto, mihin itse uskot. Tai voi olla uskomatta. Ei ole mikään pakko kuulua kirkkoon. Ja oikeus, eli mitä saa, oikeus, mitä saa tehdä. Unohdin sen vielä. Eli, ja kaikki ihmiset voivat liikkua vapaasti Suomessa ja ihmiset voivat lähteä ulkomaille ja tulla takaisin. Eli se on meidän suomalaisten oikeus ja Suomessa asuvien oikeus. Ja no, täällä on vielä tällaisia oikeuksia, eli kotirauha. Se tarkoittaa sitä, että saat olla kotona rauhassa. Jos joku häiriköi, niin voit tehdä rikosilmoituksen. Ja ilmainen peruskoulu, eli saa käydä koulussa, peruskoulussa ilmaiseksi. Ei tarvitse maksaa ruoasta tai kirjoista. Ja on oikeus hoitoon, jos on sairas, ja äänioikeus. No sitten velvollisuudet, kun meillä on oikeus käydä ilmaiseksi peruskoulua, niin meillä on myös velvollisuus käydä peruskoulua. Eli velvollisuus on
Mitä täytyy tehdä? Eli äsken oikeus, mitä saa tehdä, velvollisuus, mitä täytyy tehdä. Täytyy maksaa veroja, täytyy varmistaa, että lapsilla on ruokaa, paikka, missä asua ja turvallinen elämä. Kaikkien täytyy auttaa, eli jos näet jonkun vaikka satuttavan itseään, kaatuvan tai ajan, jos joku ajaa kolarin autolla, niin täytyy jäädä auttamaan toista. Mutta jutellaanpas enemmän hauskoista asioista. Eli bonus tämmöinen vähän suomalaisuudesta ja Suomesta. Tiedättekö, mikä on Suomen jääkiekkojoukkueen nimi? Se liittyy eläimeen. Ja se on sama eläin kuin mikä oli Suomen vaakunassa, muistatteko? Karhut. Ei, karhu oli Suomen Liona. Eläin. Kyllä. Liona. Leijonat, eli Liona. leijonat, eli Suomen maa jääkiekkojoukkueen nimi on Leijonat. No, osaatteko kertoa 3 suomalaista urheilijaa? Mika Häkkinen. Kyllä, Mika Häkkinen. Onko vielä joku? Esimerkiksi formulassa. Formula on myös urheilu, se on autourheilua. Jääkiekko, koripallo, mitä urheilijoita on suomalaisia? En tiedä. Tai hiihtäjiä. Jalkapallopelaaja Teemu Pukki. Ja todella tunnettu koripallopelaaja pelaa Amerikassa Lauri Markkanen. Todella pitkä mies. No, otetaan vielä bonuksena tunnettu mäkihyppääjä. Tiedättekö Matti Nykänen? Eli näitä tunnettuja suomalaisia urheilijoita on todella paljon. No, tiedättekö 5 suomalaista urheilulajia? Mitä urheilua Suomessa pelataan? Jääkiekko. Kyllä, jääkiekko. Hiihtoa. Kyllä. Luisteleminen. Luistelu. Mitäs muuta? Salibändy. Kyllä, salibändi. Ja esimerkiksi laji, mitä Teemu Pukki pelaa. Se on myös todella suosittu Suomessa. Jalkapallo. Kyllä, jalkapallo. Hyvä. No, siinä on. Niitä on vielä muita. No, mitäs 5 suomalaista eläintä tiedät? Poro, hirvi, jänis. Kyllä. Pöllö. Pöllö, hyvä. Kettu. Kettu, kyllä. Haluaako muut vielä sanoa jotain muita eläimiä, mitä ei ole vielä sanottu? Karhu. Orava. Kyllä, karhu. Sitten sanottiin orava, hirvi, joo. Onko vielä joku? Siirti. Siili, kyllä, siili. Susi. Susi, kyllä. Hyvä. Tuli todella monta eläintä. No, täällä on tämmöinen, eli me tiedetään, että Suomen pääkaupunki on Helsinki, mutta mikä on Suomen ex-pääkaupunki, eli Turku. entinen
Turku, sehän tuli hyvin sieltä, kyllä. Turku, eli Suomen ensimmäinen pääkaupunki on ollut Turku, mutta se vaihdettiin sitten Helsinkiin. No, mitä marjoja Suomessa kasvaa? Mustikka. Kyllä. Puolika. Puolukka, hyvä. Puolukka, jo. Kirsikka. Lakukka, hyvä. Karpalo. Kirsikka. Karpalo, kyllä. Mitä muuta? Mansikka. Mansikka, kyllä. Hyvä. Tyrni. Kyllä, tyrni. Tyrnistä sanotaan, että se on vitamiinipommi, eli siinä on paljon vitamiineja. Joo. Ja lakka. Suomessa on monta nimeä lakalle. Tiedättekö muita nimiä? Lakkaa sanotaan myös hillaksi, hilla. Sitten lakkaa voidaan sanoa myös suomuuraimeksi, eli suomuurain. Itse aluksi en tiennyt, että hilla ja lakka on sama asia, koska en tiennyt, että ne on, tarkoittaa samaa asiaa, mutta kyllä. Eli lakka, sitä voidaan sanoa myös hillaksi ja suomuuraimeksi. No, tiedättekö 5 suomalaista nimeä? Ei tarvitse olla kukaan tunnettu, vaan ihan vaan 5 suomalaista nimeä. Voi Kaisa. Olla naisen tai miehen. Joo, Kaisa, hyvä. Juha. Juha, kyllä. Riitta. Riitta tai Riikka, kyllä. Johanna. Johanna, hyvä. Osaako Joonas. Muut vielä sanoa? Joonas, kyllä. Onko vielä joku? Henna. Henna, kyllä. No Viile. Ville, kyllä. Ja vielä joku yksi. Tarja. Tarja, kyllä, Tarja voi olla. Hyvä. No, mikä on Suomen tärkein uskonto, eli Suomen isoin uskonto? Kristian, mutta protestantism. Kristinusko, ja kyllä, eli tarkennettuna evankelis. Luterilainen kirkko. Eli kuuluu kristinuskoon ja evankelis-luterilainen kirkko. Hyvä. No, mitä on 5 asiaa, josta suomalaiset tykkää? Kävelystä. Sanotko uudestaan? Kävelystä. Kävelystä, kyllä. Onko joku? Joo. Juovat kahvia. Kyllä, eli tykkää juoda kahvia. No, onko joku karkki tai ruoka? Salmiakki. Kyllä, salmiakista. Avantouinkista. Kyllä, avantouinnista. Uinnista, anteeksi. Kyllä. Onko vielä jotain? Kyllä. Saunomisesta. Mistä muusta suomalaiset tykkää? Itsenäisyydestä. Kyllä. Siitäkin. Itsenäisyydestä. Kalastus. Kyllä. Kalastuksesta. Kalastuksesta, kalastamisesta. Ja metsästys. Kyllä, suomalaiset tykkää metsästä. Eli metsästyksestä. Hyvä.
No, luonnosta. Kyllä, luonnosta. No, entäs teidän näkökulmasta, eli mitä mieltä te olette, mitkä on positiivisia asioita Suomesta? Positiivinen asia Suomesta. Se on niin puhtaasta ja suomalaiset ovat niin ystävällisiä. Kyllä, ilma on puhdas ja suomalaiset ovat ystävällisiä. Ystävällisiä. Mitä muuta? Tuleeko jotain muuta mieleen? Turvallisuus. Kyllä. Suomessa on turvallista. Kyllä. Suomessa on hyvä koulutusta. Suomessa on hyvä koulutus. Erittäin kaunis maisema. Suomessa on erittäin kaunis maisema. Kyllä. Tuleeko vielä jotain mieleen? Minusta Lapio on suosittu paikka Suomessa. Kyllä. Lappi on suosittu alue Suomessa. Kyllä. Aivan oikein. No hyvä. Eli lopetetaan tältä päivältä. Kiitos paljon, kun osallistuitte ja kun puhuitte paljon. Ja vielä muistutuksena, niin kannattaa käydä katsomassa tätä uusikielemme.fi-sanastoa ja vaalit.fi-sanastoa. Ja jos kiinnostaa, miten Suomessa voi äänestää, niin kannattaa katsoa video selkosuomeksi. Eli puhutaan vähän hitaammin ja helpommilla sanoilla. Ja infoa tulee taas Gimaran YouTube-sivuille ja Gimaran sosiaalisen median kanavoille. Ja ensi viikolla on sitten uudestaan oppitunti. Eli kiitos paljon kaikille tämän päivän osallistumisesta. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Kiitos. Heippa. Moi, moi.